Tässä valmistuu mestarin menu, löytyy vähän kananmunaa, puuroa, tummaa ruisleipää kalkkunalla ja teetä tämmöisestä söpöistä kupista. Voi että kun se on niin ihana. No mutta oikein hyvää päivää katsojat, nyt on lauantai aamu, eli siis Tubecon kakkospäivän aamu. Mä tossa eilen yritin kuvata semmoista johdonmukaista Tubecon vlogia, mutta ei siitä oikein tullut mitään, niin kerrotaan sitten tälleen jälkikäteen, että mitä oikein tapahtui. Eli siis eilinen päivä lähti käyntiin aika hyvissä fiiliksissä, koska niinku te tiedätte, Tubecon on mulle vähän niinku toinen joulu, juhlapäivä. Niin, no ehkä mä vaan näytän teille, että mitä oikein tapahtui eilen. Have a blast and remember this moment for the rest of our lives. Our lives. Our lives. Our lives. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Tonight. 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 Cause the night's the night, am I right? Dance! Feels like a night for a party. My niche, so naughty. Onks kiusa olista? En mä haluan nyt katsoa tätä. Okei, mä lopetan nyt. Hyvät naiset ja herrat, se olisi sitten Tubecon päivä numero uno. Eli siis yksi ne, jotka ei osaa Kiinaa. Let's go! Tänään mennään sähköpotkulaudalla sen takia, että joku idiootti ei muistunut ladata tuota skeittiä. Sä haukut itteen. Ei mennäkään tällä kertaa Hartwall-areenalle, vaan messukeskukseen, jota ei näy täältä näin. Moi, mitä menee? Moi! Kiitoksia. Yes. Mites tänne edes pääsee sisään tänä vuonna? Just oikealla korkeudella toi peili. Siis kattokaa, Roponen on niinku leffatuotannon liikenteestä ja Tubeconissa kova. Niinku respect oikeesti. Kiitos, kiitos. Siikatkaa nyt tuota kameraa. Joku pitää panostaa. Kuka mun panostaa Tubecon videoon, niin joku pitää panostaa. Niin, joku sentään. Niin oi vitsit, ja Fortnite-paita. Se on vähän cringe. Se ei niinku sovi tohon teemaan. Ei, sopii. Älä nyt pahota mieltä, älä pahota. Tässä toivottavasti mulle hyvää syntymäpäivää. No hyvää syntymäpäivää. Aukut mun synttärilahjaa. Mä lähden pois nyt nopein. Lava show on lähtenyt käyntiin. Siellä vetää Miska tyylikkäänä. Täällä ollaan backstageillä Nybergin Jaanin kanssa. Morjes. Onko sulla tänään keikkaa täällä? Kyllä vaan. Kattelikinossa, kyllä vaan. Aa, sä oot niinku siellä ihan esiintymässä. Kyllä vaan. Et pelkästään juttelemassa. Pientä esitystä myös. Mennään kohta tonne lavalle heittää vähän juttua siitä, että mä oon niinku pitkän kaavan tubettaja ollut. Vähitellen tilaajat kasvanut ja silleen, ja kun taas sä tulit heti ensimmäisellä videolla, onko siinä joku 500 000 näyttökertaa tai jotain? Me rakkaan kohta puoliin. Joo, et niinku vähän eri tyyliin tultiin YouTubeen. Kyllä. Oho, täällähän on väkeä jo paljon. Moi! Moi! Sauli Niinistökin paikan päällä. Sitten sen alkulavashown jälkeen mä en oikeastaan tehnyt mitään muuta siellä Tubeconissa. Annoin muutamalle lehdelle haastatteluun ja kävin myös siinä Elisa Viihteen live-showssa. Mutta muuten mä en tehnyt mitään muuta kuin hengasin siellä tubettajien alueella. Oli kyllä silleen hauskaa, mutta samaan aikaan tuli vähän semmonen huono oman tunnon tuska tunne siitä, että mä en hirveästi hengannut siellä vierailijoiden puolella. Että sori, jos petyit siitä, että et perjantaina nähnyt mua, mutta kuitenkin tänään lauantaina mulla on ensimmäisenä meet and greet ja sit tottakai Ninja Challenge Miklua vastaan. Ja kieltämättä kyllä se aika paljon jännittää se Ninja Challenge, koska se olisi aika noloa, jos mä en pääsi sitä rataa ees läpi. Silleen, sori, mä nyt en pääse tätä rataa läpi, että tää loppu on liian vaikee, että mä luovutan. Niin, ja tottakai on myös Tubecon Awards tänä vuonna. Mulla on video ehdokkaana vuoden videoksi, mut kyllä mä vähän epäilen sitä, että mä en voita sitä, koska mulla on taas Miisas vastassa ja kaikki rakastaa Miisasta, niin ei sitä voi voittaa. Se vaan menee näin. No, eiköhän kuitenkin kerätä kamat kasaan ja lähetä kohti Tubeconia.
Ui vitsi, mä ensin saman tien kaatu, kun kamera meni päälle. No niin, Tubecon päivä 2. Sä et oo koskaan ennen ollut Tubeconis. Oottas. En mä vielä vaan. Jännittääkö? Ei jännitä, okei okay, hyvä. Tänään Ninjarata on tuolla. Niin kuin eilenkin oli. Mikä oli kuulemma vetänyt paremman tuloksen tuossa radassa kuin minä harjoituksissa? Toisaalta mulla ei ollut mitään hajua, että mitä pitää tehdä, kun taas Mike oli kattonut mun sen videon, missä meni ton läpi, että tulee kyllä tiukka kilpailu. Hirveet paineet. Mä oon Arttu. Sä oot se räppäri. Tubeco 2018. Satin sepä. Kiitti. Satin pitkä. Niin ne sanoo. Sit mä oon katon nyt Ronin nänniä. Nyt mä katon Ronin päätä. Meillä oli meet and greet ennen meidän Ninja-showta ja se jouduttiin siirtämään turvallisuussyistä nyt toiseen paikkaan. Ei nyt mennyt ihan putkeen tää juttu. Ei. Ja meillä pitäisi nyt alkaa meet and greet. Just näin. Et tota, haluatko tahtis kuvat? Jaa. Ilmanko se on pyörinyt mun ympärillä viimeiset 2 vuotta. Se on vaan halunnut kuvaa. Nyt se alkaa tässä. Sori. Ei se mitään. Se on ihan vain. Okei, mennään vetämään meet and greet. Ja tunnin kestäneen special meet and greetin jälkeen. Siellä on Deata vetämässä ensimmäistä keikkaa elämässään. Ei varmaan jokainen artisti vetää ensimmäistä keikkaa näin monen ihmisen eessä. Cool. Ja vihdoin ja viimein oli Ninja Challengein aika. Yhden jutustelun jälkeen me otettiin kivisakset paperi siitä, kumpi aloittaa. Mä voitin sen ja päätin, että mä meen ensimmäisenä. Lopuksi tapahtuma päättyi Tubecon Video Awards-palkintogaalaan, jossa nähtiin lukuisia hyviä voittopuheita. Kiitos. Wow, ne on kyllä tänä vuonna panostanut tähän palkintoon.
Omassa kategoriassani olin ainoa paikalla oleva ehdokas, joka oli harvinaisen kiusallista. And the winner of video of the year goes to Misa. Ei ollut edes paikka. Ja voittaja on Jan Nyberg! Miltä se nyt tuntuu? Tiedätkö tunteet? Tiedät tunteet? Tiedät tunteet? Ei hirveen pahalta, kun mä en ollut ainakaan yksin tässä. Joo, tähän loppuun mä haluaisin päättää tämän videon niihin sanoihin, että tää oli kyllä kaikista paras Tubecon tähän mennessä. Oli siisti vetää tommonen Ninja Challenge-juttu, joka oli jotain muuta kuin pelkkää Q&A:ta ja meet and greetia. Jotain spesiaalia, jotain actionia. Että kiitos erittäin paljon Tubeconille ja Saarioiselle siitä, että tää homma saatiin kasaan. Kiitoksia, että katsoit videon. Muistakaa painaa tykkäystä. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi moi!